Hei, mä oon Iiris Suomela, 20-vuotias tamperelainen eduskuntavaaliehdokas ja mä oon politiikassa mukana sen takia, että mä haluan olla mukana tekemässä töitä rohkeasti maailmanparantamisen puolesta. Tämä tarkoittaa yhdenvertaisuuden edistämistä riippumatta ihmisen ihonväristä, seksuaalisuudesta, sukupuolesta tai varakkuudesta. Ja sitten myös ympäristönsuojelun edistämistä. Eli ilmastonmuutos on yksi meidän suurimmista ongelmista, mutta onneksi meillä on siihen monia ratkaisukeinoja. Eriarvoisuuden vastustaminen tarkoittaa erityisesti vahvan hyvinvointivaltion panostamista ja koulutukseen panostamista. Eli meidän tulee taata kaikille mahdollisuus löytää oma tiensä ja toteuttaa itseään ihan peruskoulusta asti, jatkuen sitten ilmaiseen ja laadukkaaseen korkeakoulutukseen ja varmistaa, että kaikilla on mahdollisuus toteuttaa itseään ja tehdä töitä ja voida hyvin.